pizzan paistaja vai työtön? Aina kun nähdään mamu, karvainen mamu, niin oi, missä pizzeriassa se voisi olla töissä? Tai hän on, joku hän on pizzan paistaja tai hän on ehkä työtön. Miksi mamut on vain ja ainoastaan pizzan paistaja? Tämä asenne vähän väärin tässä mielessä. Tai ylipäätään monissa maissa. Ei mamut ole pelkästään pizzapaistaja, eikä vain pelkästään työttömiä. Helsinki, meillä on bussikuljettaja, meillä on Helsingin kaupungissa maahanmuuttajatyöntekijä, pankissa työntekijä, kaikissa. Me ei vaan nähdä niitä. Mä kerron tässä pieni tarina, mitä itselle tapahtui Jyväskylässä. Olin Jyväskylän kävelykadulla, puhun 2008-2009 tilanteesta. Tai 2011 ja 2012, silloin 9-11 aikana. Mamma, suomalainen rouva, mummo, hänellä oli painavat ostoskassit. Mulla äitini on opettanut, että äiti on kasvattanut tätä nuorten miestä ihan hyvin, että hädässä aina autat, ihan sama mikä väri, mikä maa. Menin sanomaan tälle mummolle, että voisinko auttaa. Joo. Vein kassit, bussi pysäkillä. Ja mummo sanoi, että aiko tällaisen mukavia nuoria olisi olla enemmän tässä maassa. Poikanakas, missä pizzeriassa sä oot töissä? Mä sanoin, miksi? Mistä vois tulla sinun asiakas? Mä sanoin mummolle, että mummo, mä oon semmoisessa pizzeriassa kuin Jyväskylän yliopisto. Se sanoi, ai siellä kuin pizzeria. Minusta tuntuu, että jotkut ehkä liian innokkaasti paapoo heitä, koska täytyy muistaa, että suurin osa näistä ihmisistä, jotka on tänne asti selviytyneet, ne on selviytyjiä. Eli että ne ei ole niin kuin mitään pikkuvauvoja. Kun meidän yhteiskunnan ei paapo ihmisiä, niin täytyisi niin kuin alusta alkaen oppia selviytymään yksin. Ja auttajat ja vapaaehtoiset voisivat niin kuin pikkuhiljaa tehdä itsensä tarpeettomiksi. Ja sitten semmoinenkin niin kuin ystävyystoiminta, niin se pitäisi olla vähän niin kuin vastavuoroistakin, ettei totuteta, että kaikki tulee niin kuin Manulle illallinen. Miten tuo paapominen on konkreettisesti ilmennyt? No mä en osaa sanoa mitään nyt sellaista niin kuin konkreettista esimerkkinä. No ehkä liiallisena touhukkuutena sillä tavalla, että niin kuin jäitä hattuun. Jalkapallo on suuri merkitys. Se on niin sanottu kieli, yhteinen kieli pakolaisten ja suomalaisten kanssa. Sitä on käytetty Mäntyharjulla siihen hyväksi, että otetaan pakolaiset mukaan siihen peliin ja heitä ei jätetä yksin. Oletko löytänyt helposti ystäviä Mäntyharjusta? Mäntyharjusta oli alussa hyvin vaikea saada kavereita, mutta askeleen saa kavereita ja ei se ollut niin vaikea saada kavereita, mutta oli pitänyt olla vaan rohkaisempaa ja lähteä vaan suomalaisten kanssa puhumaan ja juttelemaan ihan mistä vaan, ihan jalkapallosta, elämästä, metsästä, ihan mistä vaan. Se vaan alkaa siitä, kun vähän rohkeutta ja siitä vaan lähtee. Eli sinua ei pahemmin kannustettu, vaan otit itse aloitteen. Anteeksi, mitä sanoit? Otit itse aloitteen sen sijasta, että olisit niin kuin antanut. No jonkun kanssa, suomalaisten kanssa aloitin vaan ihan itse. Ja muiden kanssa osa ihmisestä, he aloittivat mun kanssa puhumisen ja se oli ihan kiva. Kun tulit Mäntyharjuun, niin kuinka suhtauduttiin? Osoitettiinko mielenkiintoa vai suhtauduttiinko hiukan varauksellisesti? Se oli jonkun mielestä, että tervetuloa Mäntyharjuun ja kiva kun tulit Mäntyharjuun, kiva kun valitsit Mäntyharjuun. Ja jonkun mielestä se oli vaan mene vaan pois, me ei haluta sua juuri tässä Mäntyharjulla. Mutta se aikan myötä vaan ymmärtää sen, että ei sillä voi mitään. Mä oon kohta suomalainen ja siitä vaan oppii kuuntelemaan ja jättämään vaan takaa siitä kaikki. Aiheuttiko tuo asenne sitten mitään välikohtauksia? Motivaation laskeminen ja
oli sellaisia ajatuksia, että nyt niinku opiskelu loppuu ja nyt ei opiskella yhtään mitään suomen kieltä ja täältä lähdetään pois, mutta onneksi siitä ajasta on päästy yli. Mutta suhtauduttiinko todella nurjasti, torjuvasti, hyökkäävästi jopa? No voidaan sanoa, mutta silti siitä haastetta pääsee yli. Jos saa suomalaisia kavereita, ne puolustavat niinku sinun puolesta. Jos saat kavereita, niin saat ikuisesti niitä kavereita.